Eli Anni, 19-vuotias, asun Helsingissä ja mä otin just täydellinen tähän työhön, koska I'm classy. Mä oon mun tyyliltäni huomiota herättävä, näyttävä, mielenkiintoinen. Mä haluan olla sellainen ihminen muutenkin, ketä jää ihmisten mieleen, että sitten vaikka sillain, että vihaa, mä saan myös rakastaa. Että en halua olla mikään seinäruusu. Mä rakastan kauneuden hoitoa ja mun ammatti ja työ onkin parturi-kampaaja. Että on nyt liikkeessä töissä ja aikaisemmin ollut parissa muustakin kampaamoliikkeessä töissä. Sitten on tehnyt muitakin töitä kuin parturi-kampaajatöitä, että kun asun ulkomailla, niin siellä työskentelin hierona, eli sisäänheittäjänä. Elikkä myin sitä baaria, missä olin töissä ja kutsuin sinne ihmisiä juomaan ja pitää hauskaa. Ja sitten on ollut Suomessa myös baarissa töissä, että on ollut täällä karaokejuontajana, hostina. Ja sitten on ollut kiskatyttönä. Ja sitten on tehnyt lukuisia erilaisia niinku keikkatöitä, lyhytaikaisia töitä. Muun muassa ihan postistamisesta ja mavistamisesta tonne telkkarimainoksiin asti, että laitetaan mitä milloinkin. Siitä voi sitten rivien välissä ehkä päätellä, että mä oon loistava asiakaspalvelussa, mä kohtaan päivittäin uusia ihmisiä, small talk lentää multa ihan silleen suppadumpadaa. Oon tosi puhelias, tuun erilaisten ihmisten kanssa toimeen. Ja mä en pelkää olla esillä, mä rakastan olla esillä. Ja mitäs muuta? Mä oon aika crazy ja tosi elämäniloinen, halunen ja positiivinen ihminen. Ja mä saan ihmisiä mukaan. Mä itekin lähden mukaan kaikkeen, mikä mun mielestä on niinku mielenkiintoista. Ja mikä mun mielestä mikä mun kolahtaa, mä lähden niihin mukaan. Ja se juttu, mihin jos mä uskon juttuun, niin mä saisin muutkin niinku vakuuttuneeksi siitä ja uskomaan niinku siihen, että lähden kyllä täysin mukaan kaikkeen. Vapaa-ajalla mä kuntoilen, käyn salilla, muutenkin aika terveelliset elämäntavat. Paitsi ei ole mitään pyhimyksiä, että haluan nauttia mun nuoruudesta, haluan mitään hauskaa ja yömässä. Ja en oo siis mikään pyhimys. Ei ole mitään tällaista ongelmia kohtaa uusia ihmisiä. Mä rakastaisin tätä työtä niin paljon just sen takia, että mä saisin kohtaa niitä uusia ihmisiä. Mä saisin luoda uusia ihmissuhteita ja mä saisin pitää hauskan kesän ihan tosi mieletön. Tää on siis oikeesti ihan mieletön työ. Ja mä olisin ihan super tässä. Ja mä itse asiassa kuvasin tämän videon jo pari viikkoa sitten, koska mä kiinnostuin tuosta työstä ihan niinku heti. Et mä tiesin, että mun on pakko laittaa tänne nyt sitten 2 päivää aikaa laittaa tätä videona. On parempi mä antoin milloinkaan, koska tuli pikkusen teknisiä ongelmia, kun me kuvattiin tämän mun parhaan kaverin kanssa. Ja sitten mun kaikki järkkärit, muut kamerat, en tiedä missä ne on. Jossain ne kyllä on, mutta siellä ne on nyt vielä. Ja sitten nyt kuvan tän uudestaan, että oli siis lainasin mun pikkuveljeltä tällaisen laatukameran, että pahoittelut siitä sen puolesta. Mä kuvaan itse asiassa tätä mun uudesta vaatehuoneesta. Tällainen 24-inen varmaan joka tytöunelma, meille ylimääräinen makkari ja tuleva mun vaatehuone, että muutto tässä kesken, että sen takia täällä on vähän sumparuu ja lipparaa, kaikki noi jutut. Mun mielestä olisi myös kiva saada tää työ siksi, että pääsis myös sellaisille erilaisillekin festareille, miten ei muuten tulisi varmaan lähettyä. Että mä tykkään kyllä erilaisista musiikista ja erilaisista tapahtumista ihan hirveesti. Että käyn erilaisissa tapahtumissa ja käyn myös klubitapahtumissa, käyn kaikkialla, missä on menoa, siellä on minä. Ja mitäs muuta?
voisin pikkasen tehdä muuten yhteydessä tai muuten yhteydessä. Mun vaatekaapin pikkasen sisältöä, en tietenkään kaikkea, mutta osaa pikkasen. Että sellaista kesävaatteita kuvasin. Ja tosiaan, mitäs muuta? Äänestäkää mua, koska mä en ole tylsä. Sen mä voin taata. Ja siellä missä on mä, on menoa ja meininkiä. Että lupaan, että ei tulisi tosi tapahtumarikas ja anteeksi, ihan mieletön kesä. Ja niin, äänestäkää mua. Ei mulla muuta. Toivottavasti tuli kaikki sanottua. Ainakin kaikki tärkeimmät.